Joo, ja sitten kuka veti sellainen niin kuin, että... Toi tuolla aika meni tonne mäen päälle tonne... Joo, varmaan haista vittu. No. Ihan seuraavan kerran kun nähdään, mä asun tossa. Mä voin sanoa osoitteeni. Ja seuraavan kerran vittu kun nähdään, mä vedän kaikkia turpaa. Joo, me tullaan käymään siellä. Me tullaan käymään. Tule vaan. Mun miehenikin tulee käymään. Älä lyö. Mä haen jykän. Häh? Ota kun mä haen jykän tosta. Ai Ykä? Viittikö hakea? Ykä. Ykä tulee perään! Voisitko hakea hänet? Liitomaan Jyrki. Voisitko hakea hänet? Ootteko tässä paikalla? Kyllä. Ootteko paikalla? Okay. Me käydään tässä kaupalla ja tullaan tähän ulos. No voiko sä hakea? Voin. Noniin. Me ollaan tässä. No, Odota. kyllä odotetaan. Mä teen seuraavan kerran niin, että mä tuhoon teidän pyörän. Antaa tulla. Älä viitti. Ne potkii Se on aika jo. kallista. Ne potkii jo. Mitä sitten? Onko se kallista? Viittikö mennä potkii jo? Mitä Tää musta sitten? on Onko mun. se kallista? Tää musta on mun, niin viittikö mennä potkiin? En mä potki. Eikö sä uskallakaan? Eikö sä uskalla? Sä just sanoit, että sä oot niin. 700 € puolet Mä menen potkiin per pyörää, kun puoli. ei se Just sä hajoa sanoit. siitä. Vaan mä erotan sitä osia tajua. No mene ottamaan jo! Mulla on tässä ruuvimeessä, jos haluat tuolta. Joo, Hainko sulle? joo. No tuu Et anna tänne. monitoimittaja, Tuu kun mä oon se tänne. vähän irrottelee multa osia. Tuukko tänne, ota koiran mukaan. Musta tuntuu, että sä Tunnu viinas ottaa päässä näitä ois osia. muttereita löydettävä vehkeästä. Mä Mä haen mieheni tosta. Tulee just. Tunnu ottaa niitä hävetin osia siitä. Mä menen No niin, hakemaan käy mieheni yrittää. tosta. Kyllä mä uskallan, jos se siitä kiinni Tule on. sitten ottamaan jumalauta. No niin, sulla on mahdollisuus mene. Anna tänne. Ei satu tonne ottaa munkaan. En mä juopaleuskaan antaa mitään. Anna tänne. Sä saat nyt käyttää sitä aseena. Tuu tonne ottaa. Nimenomaan, sitä mä tarkoitin. Tuus tonne. Anna se mulle. Niin mä Tuus tonne noin. täskäsen sun läskivattaa. Oo, älä tapaa. Meneekö elämä tunteisiin? Onko tää mielestä toi hauskaa tää ajattelut moottori? Tai näillä mopoilla näin? Se on hauska, että sä tuut huutaa meille. Alaikäisiä. No Mä mitä en- sit? Mä en tajua mikä sulla oli siinä, kun mä kävelin tuosta pois. Miksi sun piti tulla lyömään mua? Sen takia, että mä ärsyttää se. Ärsyttää kaikki. Lyöt sä kaikkia, jos sua Sä ärsyttää. olis voinut tulla, hei. Hei! Te meitte niinku mopoilla. Niin. Teekö... Melkein aikuisesti ihminen, niin aikuinen. Oot sä juonut? Niin ja silti tulee lyömään. Okei, menkää te nyt hei vaan sinne, se enää vaikutettu hirveän alkuun. Tuleeks ne kytät milloin? Vai soititteko te jo? Kyllä, kyllä. Hän ymmärtää. Tähän on menkää nyt sinne päin, se vaikuttaa tosiaan. Käydään kaupassa. Siis, valitettavasti. Ja säkin voit nyt rauhoittua. Et hajamat mopoilla. Se on sitten hyvä. Hei, siinä on pieniä lapsia. Joo, me varotaan kyllä. Niin no sit sun ei kantis oo, kun sä oot humalassa. Hymmenessä. Niinhän sä olet. Oletko koskaan edes selvinnyt sinne kännistä, saatana liikaa? Kyllä on. Mikä itte on? Et säkään mikään laiha.